Se on kyse, kun käytiin hakemassa kuusi sisälle. Ja meillä ei ollut mitään metsää, mistä käytiin hakemassa kuusta, vaan me käytiin se ostamassa. Ja sitten kun se tuotiin sisälle, niin siinä oli semmoinen aivan ihana havun tuoksu, joka täytti koko kodin. Ja sitten laitettiin semmoiset enkelikynttilät päälle. Se oli semmoinen niin kuin karusellin muotoinen. Ja sitten siellä laitettiin kapeita kynttilöitä ja sitten kilisi, kun ne kynttilät paloi. Ja mun mielestä se oli ihan hämmentävää silloin, kun mä olin pieni. Joulun ruoka on semmoinen mun edesmenneen isän, äidin, mummin tekemä lihamakaronilaatikko, johon saatiin paistinkastiketta. Siis nykyään mä en syö lihaa ollenkaan, mutta se on semmoinen, joka ehkä vieläkin saa vähän semmoisen niinku, veden herahtamaan kielelle. Se on japanilainen anime ja se on semmoinen kuin henkien kätkemä. Niin sitten me katsotaan kyllä aina niin kuin perheen kesken. Et joko ei ehkä jouluaattona, mutta sitten joulun välipäivinä kylläkin. Jouluperinteet muuten meillä on semmoinen kohtuullisen pieni suku, mutta kovin rakas. Niin me käydään sitten yleensä mun toisen edesmenneen mummin haudalla ja sitten me vietetään semmoista yhteistä aattoiltaa syöden erilaisia joulun antimia. Koska tämä poikkeusaika on niin kummallista, niin mä toivon, että me saataisiin olla yhdessä. Ihanaa joulua ja valtavan hyvää rakkaudellista uutta vuotta kaikille.